mukaan Kofase. Eli ihan nopeasti, jos ei ole tunnetta, että mitä he tekee, niin he käytännössä on luottovakuutusyhtiö. He myy asiakas, esim. Minä, mulle, jos hän ei maksa, mä saatan joutua ongelmiin, ja Kofase vakuuttaa tämän laskun. Eli jos mä myyn laskulla, asiakas ei maksa, mulla on vaikka 500 000 saatavia siellä auki. Sitten Kofase maksaa sen mulle. Eli tämä on se niinku heidän pääperiaate, mitä he tekee. Sitten heillä tietysti kuuluu perintä siihen mukaan maailmanlaajuinen yhtiö, 700 miljardia yli vakuutettavaa liikevaihtoa, parisataa maata. He tekee perintää 150 maassa. Käytännössä myös maailman suurin perintäyhtiö samalla. Joo, ehkä niinku tärkeimmät mittarit tosiaan heillä on toi niinku vakuutusyhtiöiden loss ratio, eli paljon heillä on vakuutustoiminnasta, cost ratio ja sitten combined ratio. Niin sitten tämä ROATE on tämä, mistä me puhutaan, että mikä on se heidän niin kuin, tuotto heidän liiketoiminnallaan. Ja jos me katsotaan heidän tulosta, niin miten tätä kannattaa katsoa on se, että heillä on käytännössä ollut niin kuin 10 vuotta täsmälleen sama tulos. Sen jälkeen he teki kannattavuusvoikan ja nyt tulos on ollut taas täsmälleen sama. Eli tätä ei kannata laskea niin, että sä katsot, että okei, 10 vuodessa heidän tulos on tuplaantunut. Ei. Heidän tulos nousi ja nyt se on taas pysynyt samassa. No käydään toi läpi myöhemmin, mutta siis periaatteessa, jos sä teet tästä arvolaskelman, lasket 10 vuodelle heidän tuloksen, niin ei kannata todellakaan laskea sitä, että heillä tulos tuplaantuu 10 vuodessa, koska niin luultavasti ei tule tapahtumaan. Ja jos tulee tapahtumaan, niin se kannattaa pistää vaan parhaalla mahdollisella skenaariolla, mikä olisi jollain tavalla mahdollista tapahtua. Mutta joo, niin kuin huomaatte, nettotulos nousi ihan hirveästi, ja he sai heidän kannattavuuttaan huomattavasti paremmaksi, niin kuin tästä näkyy. Ja niin kuin mä äsken sanoin, eli käytännössä nyt pysynyt taas 5 vuotta täsmälleen samassa. Mitä heillä on nyt 2026 H1, niin nettotulos 107 miljoonaa ja combined ratio taas pysyy tuossa samassa. ROATE, tämä heidän niin kuin tuottomittari 10,9%, niin tämä on se, mistä me kohta keskustellaan ja mitä tästä niin kuin sijoituskeissinä, minkälaista tuottoa sä voit olettaa, että sä saat. Heillä on myös asiakasinformaatio, mikä on vähän niin kuin semmoinen uusi kortti, mistä he tulee luultavasti samaan tuottoon. Se kuinka paljon tulee kasvua siellä, niin on tietysti aina kysymysmerkki. Ja kuinka paljon tämmöiset uudet tuotteet vie sitten heiltä rahalta. Että jos he kasvaa 16% vuodessa, mutta se ei ole kannattavaa kasvua, niin tietysti se ei näy sitten tuloksessa. Mutta ton näkee, se voidaan ottaa semmoisena mustana korttina